Silloin aikojen alussa sanallaan kaikki valtias ihmisen loi. Luoja kivasti kaipasi luotuaan, mutta rakkaus ei vakata voi. Käänsi luojalle selkänsä ihminen, sanoi paremmin tiedän kuin hän. Silloin orjaksi joutui hän pahuuden, hyläten ikuisen elämän. Katsoi Jumala kärsivä luomustaan, sydän sykkien rakkauttaa. Tahtoi kalleimman aarteensa pelastaa, vihan kyynelten vankilasta. Syntyi talliin hän sankari suunnaton, herraksi heikkojen kärsivien. Otti päällensä orjien tuomion, Jeesus auttaja ihmisten. Se tosi on, voitti kuoleman kuolematon. Se tosi on, Jeesus on tosi voittamaton. Se tosi on, voitti kuoleman kuolematon. Se tosi on, Jeesus on tosi voittamaton. Herätys. Aika taas herätä, mutta mun mielestä aika kivaakin kyllä herätä. Pääsee Raamatun aarteita etsimään. Mitähän tänään löydetään ja mitä meille on luvassa, kurkataanpa tänne. Noin. Sieltä meille... Hei, täällähän on tämmönen parhaat kaverini ystäväkirja, minnekä voi kerätä kavereitten tietoja ja kuulumisia ja muita juttuja sinne ja saadaan ne tänne yksiin kansiin kaikkien ystävien jutut. Ja onko sulla muuten parasta ystävää? Tai ainakin ystäviä jonkunlaisia? Toivottavasti, nimittäin se on tosi tärkeä juttu meille kaikille ja me tarvitaan niitä ystäviä. Ehkäpä meidän aarrekin tänään liittyy jollain tavalla ystävyyteen. Kurkataanpa meidän osoitevinkit, minne ollaan matkalla tänään. Ensimmäinen Mooseksen kirjan 4 ja sieltä jakeesta 16 eteenpäin näyttää olevan suunta ja Johanneksen evankeliumissakin vieraillaan. Näillä vinkkeillä meidän pitäisi päästä eteenpäin, mutta avataanpa vielä meidän aarrekarttamme. Mitäs se meille sanokaan? Niin. Ollaan sängyssä ja noustu jo ylös ja nyt sitten seuraavana ohjeistuksena oli, että rukoile. Se onkin tärkeä juttu, että rukoillaan ensin ja sitten käymme seikkailuun. Joten eiköhän me rukoilla yhdessä. Jeesus, kiitos siitä, että sinä kuulet meitä ja kiitos Jeesus ystävistä, joita olet meille antanut ja kiitos siitä, että tänään voidaan oppia jotain uutta ystävyydestä ja ehkä me voidaan löytää uusikin ystävä. Kiitos siitä, että sinä meitä tänään ohjaat jälleen kerran ja saadaan löytää sellainen aarre, minkä sinä haluat meille antaa. Kiitos, että kuljet kanssamme. Aamen. Sittenpä vain kimpsut ja kampsut matkaan ja menoksi aarteita etsimään. Se tosi on, Jeesus on, tosi voittamaton. Osoitteet jälleen esiin. Tänään me suuntaamme jatkamaan ensimmäisen Mooseksen kirjan 4. lukua ja otetaanpas esiin, mitä täältä löytyy. Aadam ja Eeva olivat tosi surullisia. Kain oli tappanut veljensä Aapelin, mutta myös Kain itse joutui lähtemään kotoaan. Synti oli tullut maailmaan Aadamin ja Eevan kautta ja Kainin kautta se jatkoi eteenpäin.
Se toi paljon surua ja kipua elämään. Ja tiedätkö, Kain, sekin joutui kulkemaan kiertolaisena kodittomana maailmassa, kunnes hän saapui sellaiseen paikkaan, jota kutsuttiin Nodiksi, eli pakolaisen maaksi. Ja sinne hän pysähtyi. Hän aloitti uuden elämän. Kain meni naimisiin ja hän sai lapsia. No, lapset kasvoi isoksi ja hekin saivat lapsia ja niinpä Kainilla lopulta oli lapsenlapsia ja lapsenlapsenlapsia ja niin edespäin. Hän oli iso isä ja oikein iso isä. Tuohon aikaan ihmiset eli siis satoja vuosia, mutta meille ei heidän elämästään kerrota monestakaan juurikaan mitään. Mutta se me tiedetään, että tiedätkö, näillä Kainin jälkeläisiä, kun ne sieltä sitten kasvoi, niitä lisääntyi sinne maailmaan, niin he oppivat monenlaisia taitoja. Raamattu kertoo meille, että joku keksi tehdä harpun, eli soittimia ja huilun. Sitten ne osasi tehdä työvälineitä, rakennella sieltä. Noin, pistetäänpä tonne vielä vasarakin näkyviin. Jotain työkaluja ne siellä oppi tekemään. Sitten kerrotaan, että ne kasvatti karjaa ja viljelivät maata ja rakensivat kaupunkeja. No en tiedä minkälaisia ne ensimmäiset kaupungit oli, mutta se kuvatkoon meille nyt kaupunkeja. Ja tiedätkö, menestys oli valtavaa, kehitys meni eteenpäin ja ihmiset oppi uusia asioita. Mutta heillä oli yksi suunnattoman suuri ongelma. He eivät tunteneet Jumalaa. He eivät eläneet Jumalan kanssa, vaan sen sijaan he elivät miellyttäen itseänsä. Ja kerrotaan myös, että tiedätkö, väkivalta, toisten vahingoittaminen lisääntyi ihmisten keskuudessa. Eli se synti, kaikki mikä on vastoin Jumalan tahtoa, se valtasi alaa ihmisten elämässä. Ja Kain, hänen sukunsa, he elivät erossa Jumalasta. Sen sijaan Jumala, hän haluaa, että sinä eläisit hänen kanssaan ja olisit Jumalan läheinen ystävä. Miten sit voi olla Jumala ystävä? Onko se mahdollista? Kurkataanpa, mitä toi meidän toinen osoite tuolla sanoo, eli Johanneksen evankeliumi 15. Ja mistä se löytyykään? Tuolta. Tuolta löytyy ja noin. Avataanpa sieltä, että mitä siellä meille sanotaan. Siellä lukee, te olette ystäviäni, kun teette sen, minkä käsken teidän tehdä. Johannes 15 jae 14. Jeesuksen sanat. Raamatussa, täältä kun sä luet, niin sieltähän sä löydät, että mitä ne Jumalan käskyt on, mikä on Jumalan tahto. Mutta onko sä toiminut aina Jumalan tahdon mukaisesti? No tuskinpa. Ei meistä kukaan pysty siihen, vaikka haluaisimmekin, mutta se johtuu siitä, että me kaikki ollaan syntisiä. Ja todellisuudessa ei meistä itsestä löydy edes sitä halua noudattaa Jumalan tahtoa. Jumalan täytyy meissä se vaikuttaa. Se onkin ainoa asia, mikä erottaa meidät Jumalasta. Mutta jos et sä ole saanut sun syntejä anteeksi tai sulla on joku asia tänään, mikä sua painaa tai muuta, niin muista, että Jumala, se on kädet ojossa vastauttamassa sua ja hän haluaa antaa sulle sun synnit anteeksi Jeesuksen ristin kuoleman tähden. Hän kuulee sun rukouksiksi ja vastaa siihen, kun sinä hänen puoleen käännyt. No, Jumala antoi Aadamille ja Eevalle kolmannenkin pojan. Otaanpas tuolta meille esiin kaveri, jonka nimi oli Seet. Ja Seet meni myös naimisiin ja hänkin sai lapsia.
Ajallaan Seetinkin lapset kasvoi isoksi ja sai lapsia ja sitten lasten lapsia ja se suku kasvoi. Mutta oli yksi ero, miten tämä Seetin perhe erosi siitä Kainin perheestä. Raamattu kertoo, että Seetin perhe, ne alkoivat avuksi huutaa Herran nimeä. Eli he tunsivat Jumalan, he elivät Jumalan yhteydessä Jumalan kanssa. Raamatussa, kun me luetaan täällä, niin täällähän on semmoinen pitkäkin luettelo siitä, missä kerrotaan Aadamin ja sitten Seetin jälkeläisistä siitä, kuinka kauan ne eli. Ja tiedätkö, Aadam eli 930 vuotta ja Seet eli 912 vuotta ja silloin oli semmoinen kuin Eenos, joka eli 905 vuotta ja sitten he kuoli. Vaikka tuohon aikaan ihmiset eli todella kauan, niin kaikki ne kuitenkin jossain vaiheessa kuolivat. Mutta erääseen tämän Seetin jälkeläisen perheeseen syntyi poika. No, hänenkään lapsuudesta me ei tiedetä mitään, mutta me tiedetään, että tämän pojan nimi oli Heenok ja että hän kasvoi sitten aikuiseksi. Ja se, mitä Heenokin elämästä aikuisena kerrotaan, se on todella tärkeää meille. Hänestä kerrotaan, että hän vaelsi Jumalan yhteydessä kuuliaisena Jumalalle. Eli Heenokilla oli läheinen yhteys Jumalan kanssa. Hän kuunteli Jumalaa, hän puhui Jumalalle, hän otti todesta sen, mitä Jumala sanoi, eli sen sanan mukaan. Ja tiedätkö, ne ihmiset, joita eli siellä Heenokin ympärillä, niin nekin varmasti Heenokin elämästä näki sen, että Heenokin paras ystävä oli Jumala. Vaikka monet niistä ihmisistä, joita siellä ympärillä oli, ne ei uskonut Jumalaan, ne ei välittänyt Jumalasta, mutta tiedätkö, Heenok puhui heille Jumalan sanoja. Hän puhui niitä asioita, mitä Jumala tahto Heenokin puhua. Hän kertoi heille Jumalasta, hän kertoi synnistä ja hän kertoi siitä, että jos ne ihmiset eivät käänny Jumalan puoleen, eivät usko häntä, niin Jumala rankaisee heitä. Vaikka Jumala rakasti kyllä jokaista ihmistä, mutta sen synnin tähden Jumala sanoi, että hän rankaisee heitä, jos he eivät käänny Jumalan puoleen. Mitä luulet, oliko Heenokin helppo puhua Jumalasta ihmisille, jotka ei usko Jumalaan? Mä en tiedä, mutta mä luulen, että ei varmaan ollut helppo. Saatto kokea pilkkaa ja ivaa. Voi olla tilanteita, jossa Heenok olisi tehnyt mieli olla hiljaa eikä olisi puhunutkaan Jumalan tahdosta. No mitään meille sellaista ei kuitenkaan kerrota, vaan meille kerrotaan, että hän oli kuulijainen Jumalalle, eli hän totteli Jumalan tahtoa ja jakoi eteenpäin se Jumalan sana, minkä Jumala hänelle puhui. Heenok eli Jumalan ystävänä. Jumala haluaa, että sinäkin oot hänen läheinen ystävänsä. Miten siis voi olla Jumalan ystävä? No mietipä, miten sä oot ystävä sun ystäville. Samalla tavalla. Vietä aikaa Jumalan kanssa. Kuuntele häntä, puhu hänelle, elä hänen kanssaan. Ihan joka päivä. Kun sä lähdet kouluun, niin ota Jeesus matkaan mukaan, että hei, mennään yhdessä kouluun. Kun sä teet arkipäiväasioita, tee ne yhdessä Jeesuksen, sinun Jumalasi kanssa. Ja pikkuhiljaa sä opit tuntemaan paremmin Jumalaa. Saat kokea hänen rakkauttaan, hänen apuaan. Saat ihmetellä hänen tekojansa. Ja niin hänestä tulee sulle yhä rakkaampi ystävä. Ja kun Jumala on sun ystäväsi, sähän tahdot olla kertomassa tästä parhaasta ystävästä sitten myös muillekin. Niillekin, jotka eivät Jeesusta vielä tunne, ja vaikka he eivät ymmärtäisi sitä, miksi sinä luotat Raamattuun ja uskot Jeesukseen. Ja voi olla, että säkin kohtaat koulussa tai kaveriporukoissa jotain pilkkaa tai ivaa, että kaikki ei hyväksy sitä, että sä oot Jumalan ystävä. Mutta kun sä rakastat Jumalaa, sä todella haluat myös elää hänen tahdon mukaan. Luetaanpas, mitä meille sanottiin. Te olette ystäviäni,
kun teette sen, minkä käsken teidän tehdä. Johannes 15 jae 14. Kun sä elät Jumalan kanssa, Jumalan sanan äärellä, Jumala vaikuttaa sinussa tahtomisen, sen, että sä haluat elää Jumalan kanssa ja auttaa sinua siinä Jumalan tahdon toteuttamisessa. Ilman häntä et voi mitään, mutta hänen kanssa voit kaiken. Kun tämä Heenok, se oli 365 vuotta vanha mies, niin tapahtui jotain todella epätavallista. Nimittäin Jumala vei ystävänsä Heenokin taivaaseen niin, että hänen ei tarvinnut kuolla. Mitäs täällä Raamatussa se sanottiinkaan näin? Heenok eli kaikkiaan 365 vuotta. Hän vaelsi kuuliaisena Jumalalle. Sitten häntä ei enää ollut, sillä Jumala otti hänet luokseen. Eräs tarina, minkä luin, niin kertoo hyvin, kuvailee meille sitä, että millaista se Heenokin elämä oli. Ja mä oon ottanut tämän kertomuksen tuolta Jukka Norvannon kirjasta ja mäpä luen sen teille. Eräs pikkutyttö pyhäkoulusta tultuaan kertoi äidille innokkaana: äiti, opettaja kertoi meille Heenokista ja siitä, kuinka tämä kulki yhdessä Jumalan kanssa. Äiti kysyi: no, mitä hän hänestä kertoi? Ja tyttö alkoi kertoa näin. Se taisi olla niin, että Jumala kulki joka päivä Heenokin talon ohi ja sanoi: tulisitko kävelemään kanssani? Heenok lähti kodistaan ja kulki koko päivän Jumalan kanssa. Seuraavana päivänä Jumala tuli jälleen kysymään: Heenok, tulisitko kävelemään kanssani? Ja Heenok tuli. Näin Jumala tuli joka päivä pyytämään Heenokia kanssaan kävelylle. Eränä päivänä Jumala tuli jälleen Heenokin luokse ja sanoi: menisimmekö tänään oikein pitkälle kävelylle? Ja Heenok lähti. Niin he vaelsivat yhdessä pitkän matkan. Lopulta Heenok sanoi: voi ihmettä, kello on jo hirveän paljon, minun on parasta palata kotiin. Mutta Jumala vastasi hänelle: minun koti on jo paljon lähempänä kuin sinun kotisi. Mennään siis minun kotiini tällä kertaa. Ja niin Heenok meni Jumalan kotiin. Hei, sellaista on elämä Jumalan kanssa. Kuljet joka päivä hänen kanssaan, arkiasioissa, juhlissa, mitä ikinä teetkään. Ja sit koittaa se päivä, jolloin Jumala vie sut kotiin taivaaseen. Ja se on meille totta siinä, että Jeesus avasi sen meille sen tien taivaaseen. Uskomalla Jeesukseen sä saat ne sun synnit anteeksi ja silloin sä saat olla aivan varma, että yhtä lailla kuin tässä elämässä, niin kerran siellä taivaassa sä saat olla Jumalan kanssa. Heenokin jälkeläinen Metusela, se eli kaikista vanhimmaksi ihmiseksi maailmassa, mitä tuolla on mainittu, nimittäin hän eli 969 vuotta. Hänen jälkeensä on syntynyt vielä monia sukupolvia. Toiset ovat vaeltaneet Jumala-ystävinä tässä elämässä, toiset eivät. He, jotka ovat vaeltaneet eläessään Jumalan kanssa, he ovat päässeet myös taivaaseen. Ja kun sä elät Jumalan kanssa, Jumalan ystävänä, sä olet parhaimmassa turvassa ikinä. Ja kerran saat olla hänen kanssaan taivaassa. Jumala auttaa sua elämään häneen turvaten. Ja toisetkin näkee, tiedätkö, sun elämästä, että sun paras ystävä on Jumala. Ja he näkee sun elämästä myös Jumalan teot. Ja sä voit olla kertomassa toisillekin siitä, että heistäkin voi tulla Jumalan ystäviä. Ja Jumala on siis ihan jokaisen ihmisen ystävistä parhain. Se tosi on. Jeesus on tosi voittamaton. Pannaanpas meidän tämä kaverikirja tuonne hyllylle muistuttamaan siitä, että Jumala itse on meidän ystävistä parhain. Noin. Ja sitten kun kurkataan meidän aarrekarttaan, niin mikä se olikaan se seuraava tilanne? Etsi raamatun kohta, joten otappas jälleen esiin sun oma raamattu, rukous ja raamattu-vihko, mikä sulla on siellä, ja etsipä sieltä kertomus Heenokista. Se löytyy sieltä 4. luvusta.
Ja sitten mietin mitä luit, tai kun olet ensin lukenut, niin sitten mietin mitä luit ja kuuntele Jumalaa. Ja voit tänään vaikka miettiä sellaisia asioita, että miten sinä voit elää Jumalan ystävänä ja miten Jumala eroaa sinun muista ystävistä. Ja sitten sä voit taas kirjoitella sinne sun vihkoon, että mitä sä oot tänään oppinut ja mitä Jumala on sulle puhunut ja rukoile niiden asioiden puolesta. Sä voit kiittää Jumalaa siitä, että hän on ystävistä parhain. Kiittää häntä myös muista sun ystävistä. Sitten sä voit rukoilla, että Jumala auttaa sinuakin elämään hänen tahtonsa mukaan ja kertomaan toisillekin Jumalan tahdosta ja siitä, että kuinka heistäkin voi tulla Jumalan ystäviä. Vaikka semmoisia asioita. Ja tiedätkö, se on meille suunnattoman suuri aarre, että Jumala on meidän ystävä ja saadaan elää hänen kanssaan joka hetki. Näinpä ollaan tultu taas siihen hetkeen, että rukoillaan yhdessä ja päätetään tätä ohjelmaa siihen. Jeesus, kiitos siitä, että sinä olet ystävistä parhain ja kiitos, että saadaan joka hetki kulkea sinun kanssa ja sä tuut meidän mukaan niin kouluun kuin harrastuksiin kuin kaveriporukoihin ja oot meidän kanssa niin yöllä kuin päivällä ja ihan kaikki meidän elämän hetket saadaan jakaa sun kanssa. Ja kiitos, että kerran sinä viet myös meidät kotiin sinne taivaaseen. Jeesus, kiitos siitä. Sun nimessäsi. Aamen. Okei, nytpä sitten jatketaan matkaa elämässä eteenpäin yhdessä Jeesuksen kanssa, parhaimman ystävän matkassa. Se on hienoa, että näin voimme tehdä. Nyt mä sanon taas jälleen, että moikka moi ja palaillaan seuraavassa ohjelmassa.